You are about to experience the cage. The cage. The cage. Ja sitten siirrytään Cage 38 vapauttelutapahtuman ensimmäiseen otteluun. Saku Heikkola vastaan Andrei Seletsov. 93 kiloa. Molemmat herrat painavat. Kohta katsotaan, kuinka Heikkolan käy. Mennään suoraan illan ensimmäiseen otteluun. Tämän ottelun tarjoaa ravintola Kuukuu. Ottelu käydään painoluokassa 93 kiloa ja ottelun kehätuomari toimii Mikko Aaltonen. Ottelusta ensimmäinen tulee Venäjältä. Ladies and gentlemen, please welcome to the blue corner, Andrei Seletsov! Ja sitten, hyvät naiset ja herrat, tervetuloa seuraamaan ensimmäistä ottelua Cage 38 ammattilaisvapauttelutapahtumasta. Kehään on astumassa Andrei Seletsov Komin tasavallasta Venäjältä. Rekordi on 5 voittoa, 3 häviöä, 0 tasuria. Ja mitä odotat? Ei mitään, Seletsov on M1 sopimusottelija, niin kuin Onne Silvera tuossa aikaisemmin sanoi, ja on ihan virkistävää, että hän pääsee täältä ottelemaan. Tai isosta venäläisestä kansainvälisestä organisaatiosta pääsee sitten tänne Suomeen ottelemaan vierailevana tähtenä, ja kyllä uskon, että hän on varsin vartautettava vastustaja Sakulle. Hyvä match-up, Jukka Paananen on tehnyt ihan hyvää duunia saadakseen järkättyä tällaisen ottelun pystyyn. Ja siinä odotellaan, että Seletsov nousee kehään. Vähän tarkistetaan herraa. Kuinka tärkeä tämä tsekkaushetki tässä on? Se on tärkeä totta kai. Pääsääntöisesti ihan siinä Andrei Seletsov! Pääsääntöisesti ei mitään ongelmaa ole, vaan kyseessä on ennemminkin tällainen rutiinitarkastus, mutta totta kai joskus sieltä löytyy sitten vaseliinia tai muuta vääristä paikoista, liukastetta, ehkä jotain linimenttiä tai muuta, mikä sitten ei tietenkään häkkiin kuulu. Seletsov saa vastaansa tänään suomalaisottelija, joka tulee Valkeakoskelta. Hyvät naiset ja herrat, punaiseen kulmaukseen Saku Heikkola! Ja sieltä parahti käyntiin Dropkick Murphys -bändin biisi, joka saattelee Saku Heikkolan kehään. Valkeakosken Heraklesista 7-6-1, 190 senttiä räjähtävää voimaa. Joo, tää alkaa olemaan Sakulla tavaramerkki sisääntulobiisi, ja kyllähän tää herättää aina keitsillä teloon, kun Saku yleensä pienenä icebreakerina astelee tuolta ensimmäisenä ottelijana yleisön eteen, ja isot miehet kun lyö ja rytistelee tuo häkissä, niin kyllä siinä yleisö viimeistään siinä vaiheessa tajuutin tosi kyseessä. Mitä itse olet siitä mieltä? Ovatko nämä isojen miesten ottelut niitä otteluita, mitä suuri yleisö haluaa nähdä? Isot miehet ryskää. No totta kai niissä on aina oma glooriansa ja oma tunnelmansa, mutta kyllä nykypäivänä myös osataan kaikeksi onneksi arvostaa paljon myös pienempien painoluokkien ottelut, että niissä on taas omat asiansa, mitkä sitten siellä tekee ottelusta ja seuraamisesta mielekästä. Jälleen Heikkolalle myös samat tarkastukset. Mies astelee kohta kehään ja on valmis tosi toimiin. Rauhalliselta näyttää. Rauhalliselta näyttää. Tässä vaiheessa ei enää ota paniikkinappulaa painaa. Kaikki valmistelut on tehty, mitä on pitänyt tehdä. Kaikki valmistelut on varmasti tehty. Ainahan ei onnistu ihan nappiin, mutta pääsääntöisesti tässä vaiheessa niitä ei enää tekemättömäksi saa, eikä muutettua. Että pään sisällä varmasti käy edelleen kova Saku taistelu Heikkola itsensä kanssa mutta, ja tämän tilanteen kanssa, mutta Saku on valmistunut.
Sinisessä kulmauksessa venäläisottelija, joka painoi eilisessä punnitustilaisuudessa 92,8 kiloa. Hänen ammattilaisotteluhistoriansa käsittää 5 voitettua ja 3 hävittyä ottelua. Ladies and gentlemen, fighting out of the blue corner from Russia, Andrei Seletsov! Punaisessa kulmauksessa valkeakoskelaisottelija, joka painoi eilisessä punnitustilaisuudessa 92,4 kiloa. Hän on ammattilaisuudellaan voittanut 7 ja hävinnyt 6 ottelua. Hän edustaa Valkeakosken Heraklesta punaisessa kulmauksessa Saku Heikkola! Ja sitten ottelu on valmiina alkamaan. Ottelu on valmis alkamaan. Niin kuin sanoin äsken, se on tietysti ottelijasta aina riippuvainen, että millaisia ajatuksia just sillä hetkellä, kun sä häkkiin astut. Että toiset vielä sitä ehkä sotaa päänsä siellä käy, mutta yleensä siinä hetkessä unohtuu kaikki muu ja ottelu on valmis. Otteluun on valmis. Häkin ovi kiinni. Ja ensimmäinen erä alkaa. Siltä näyttää Heikkola aloitus. Ai jäi, siitä poimi heti takakäden suoraan Heikkola. Venäläinen Danunov löi hyvin ja lähtee aggressiivisesti kyllä liikkeelle. Tässä on ehkä nyt sitä ottelua, mitä Saku itse yleensä tykkää otella. Niin kyllä vastaa Danunov kyllä varsin kovin tähän näin. Että nyt pikkasen tilanne rauhoittuu, katsotaan mihinkä suuntaan ottelu kehittyy. Kova aloitus molemmilta. Tässä varmaan tosiaan piilee se isojen miesten ottelemisessa se jännitys, että sit kun ryskätään, niin ryskätään. Kyllä siinä saattaa yskin virhe kostautua hyvinkin nopeasti, että ei tuolla painolla. Oi joi, nyt osu Sakukin hyvin takakädellä. Kyllä tässä mitataan heti alusta asti, otetaan kyllä luuloja pois molemmin puolin. Oi, ja sieltä sai hyvän polven, sai käännettyä häkkiä vasta. Sinne taisi tulla vähän. Saattoi, että tuli pikkasen siihen. Off-limits-alueelle. Off-limitseille, vähän sinne rosvosektorille vai miten sitä sanotaan, mutta se meni siihen rajoille ja toki tietysti tässä varmasti täytyy katsoa niin kuin ottelija edustaja tilanne, että se meni sinne rajoille kyllä. No ala vatsaa, se näytti ehkä pikkasen hipas sinne myöskin suojukseen, mutta kyllä se niin kuin hidastuskuvan perusteella alavatsan puolelle meni, että ehkä venäläinen otti siinä pienen taktisen aikalisän. Ei mitään, nopeasti palautui ja ottelu jatkuu. Miehet vähän mittailivat toisiaan. Joo. Venäläinen on aktiivinen. Venäläinen aktiivinen, hallitsee keskikehää, pakottaa Heikkola liikkumaan tuolla häkin laidalla. Se ei tietysti koko ottelua merkitse, mutta kontrolloi kuitenkin etäisyyttä ja tilannetta. Nyt pääsee Saku hyvin takaisin otteluun, mutta siinä tuli myös Danunov erittäin nopeasti vaihtuu tilanteet. Molemmat on saanut hyviä osumia, hyviä iskuja. Siinä taisi tulla kompastuminen. Ei ollut kyllä iskusta kaatunut tässä tilanteessa. Minkälainen Heikkola on matossa? Saku on varsin hyvä, mutta enemmän kuitenkin pystyottelijat. Ei ole varsinainen jiu-jitsu-velho, mutta varsin hyvää vapaa-ottelu, matto-ottelu. Ja sitten niin kuin siinäkin erittäin hienosti nousi ylös. Ei jäänyt sinne alle, vaan lähti nousemaan heti ylös. Pienen riskin kautta, mutta siitä riskejä on pakko ottaa, ettei jää sinne kasanalimaan. Hienosti pääsi pystyyn ja ottaa taas ottelu haltuun. Nyt on edelleen venäläinen pitää tuota keskikehää aika tiukasti hallussaan. Kyllä se pitää ja pakottaa Sakun liikkumaan. Toki alkaa nyt venäläiselläkin selkeästi liike hieman hidastumaan ja vähenemään. Että aika kova ryskääminen varmasti alussa, niin siinä katsotaan nyt sitä, että kumpi sitten kestää tämän erän paremmin kestävyysominaisuuksilta. Et nyt selkeästi vaikuttaa siltä, että Saku ehkä on vähän tuoreempana ja venäläinen joutuu jäädyttää vähän ottelunsa, tulee yksittäisillä kovilla iskuilla, mutta Saku, oi, pikkasen jotain polvet notkahtaa siinä Sakulla. Kyllä tässä on, tää on hurja ensimmäinen erä kyllä. Hieno väistö pudotus jalkoihin, mikä epäonnistuu kyllä sitten loppujen lopuksi aika pahasti. Mutta hyvin Saku sieltä nopealla reagoinnilla ei jäänyt sinne odottamaan, että venäläinen ottaa tiukan position, vaan lähti nousemaan ylös. Mutta on kyllä hurja ensimmäinen erä. Tässä on kyllä pään kestävyyttä mitattu puoli ja toisin. Saku jäi ikävästi nyt tuohon kilpikonna puolustukseen, eikä pääse oikein liikkeelle. Venäläinen tuolla toisen jalan huukilla hieman sitoo sieltä Sakun toista jalkaa ja Saku ei pääse nouseen ylös sieltä tällä hetkellä.
Nyt on ikävä paikka Heikkolalla. Kyllä se on joo. Siitä koko aika tulee korville lyöntejä ja Saku joutuu suojaamaan eikä pääse silloin taistelemaan täydellä teholla luonnollisesti siitä ylösnousemisesta, vaan joutuu suojaamaan itseensä tuossa niillä käsillään, millä pitäisi avittaa sitä ylösnousua. Dadonov otti tuommoisen half guard position, nyt sai Saku selälleen ja on toinen jalka Sakun jalkojen välissä niin sanotussa half guardissa. Saku tällä hetkellä keskittyy enemmän sitomaan kaveria, ettei satelisi iskuja sen enempää. Ja ehkä yrittää minuutin sitten selvitä tuolla alla ilman isompia vahinkoja. Minuutti, vajaa minuutti ottelua jäljellä, ottelu ensimmäistä erää jäljellä. Hienosti pääsi pystyyn. Sieltä Saku teki hyvän käännön, mutta nyt pikkasen voimat alkaa olla lopussa alasvientiä varten ja pahasti näyttää, ettei jäi sitten uudelleen alle sinne. Siellä on jokin paikka näyttää olevan auki jo. Joo, kyllä siellä taitaa nokka jo pikkasen vuotaa jommalta kummalta. Painitilanteet on vaikeita silloin, kun maitohapot jyllää olkapäissä ja käsivarsissa ja veto on lopussa, niin se ei ole enää helppo kaataa kaveria maahan. Toki on se puolustajakin väsynyt, mutta Saku tässä nyt kovimman työn tällä hetkellä tekee. Ja isoille miehillehän toi iskee ihan yllättäen toi maitohapot. Kyllä se iskee, joo. Hieno duuni Sakulta. Nyt on valitettavasti enää 10 sekuntia aikaa jäljellä. Nyt pitäisi pikkasen päästä rankaisemaan saadakseen ainakin damakeen aikaiseksi, jos ei enää erävoittoa. Kyllä kovia kyynärpäitä lyö korville Saku. Hyvä erän lopetus, hyvä kääntö. Ja ensimmäinen erä taisteltu. Kummalle antaisit ensimmäisen erän? On kyllä tosi vaikea, mutta kyllä mä tämän antaisin kuitenkin Dadonoville. Tiukka erä, mutta kyllä tämä mun arvostelupapereissa kuitenkin Dadonoville menee. Mikä oli Heikkolan vahvuuksia? No Heikkolan vahvuuksia oli selkeästi se, että hän ei missään nimessä antanut periksi tätä ottelua ja osoitti, että haluaa taistella voitosta. Ja tässä ruvetaan oikeastaan nyt kysyä sitä. Ei enää, kaverit on taidollisesti hyvin lähellä toisiaan. Et nyt kysytään sitten sitä, että kumpi enemmän ottelu haluaa voittaa ja kummalta löytyy tahtoa taistella loppuun asti. Siellä oli hienoa ristiinlyömistä ja toinen erä on valmis alkamaan. Toinen erä on valmis alkamaan. Minuutin erätauko ja Jarmo on annut. Tässä punnitaan peruskuntokauden mäkijuoksut ja vastaavat. Kyllä, niitäkin. Häkinovi kiinni ja kolme miestä kehässä ja kohta mennään toiseen erään. Mielenkiintoista nähdä, ottaako venäläinen yhtä aggressiivisesti kuin aloitti ensimmäisen erän. Kyllä liike on ainakin selvästi hidastunut siitä ensimmäisen erän alusta. Enemmän seisovilla jaloilla ja ehkä sitten kyttää paikkaa enemmän tuollaisille koville yksittäisille osumille. Niin kuin itse sanoit, niin huomattavasti on hidastunut. Nyt haetaan vaan sellaista hyvää paikkaa, josta pääsisi rokottamaan. Kyllä. Annetaan hetki aina energiavarastojen palautua ja sitten ladataan kaikki siihen yhteen kovaan. Ja Saku on selkeästi aktiivisempi. Venäläinen pitää keskikehän tai häkin hallussaan, mutta Saku on aktiivisempi näillä iskuillaan. Ja jälleen kerran meni erogeenisille alueille. Jälleen meni. Katsotaanpa hidastuksesta, miltä se tällä kertaa näyttää. Viimeksi taisi ottaa. Tässä ottelijalla on mahdollisuus siis pitää 5 minuuttia, jos tulee alasuojille isku, mutta no kyllä se meni, se upposi kyllä suoraan sinne. Mutta ei venäläinen kauan malttanut tuota vehkeitään herutella niin sanotusti, vaan heti takaisin otteluun. Ja jokainen mies tietää, että sinne kun napsahtaa, niin se sattuu. Kyllä se sattuu. Siellä on onneksi teräskupit pojilla nyt, mutta kyllä se silti sattuu. Varovaista ovat molempien herrojen liikkeet tässä vaiheessa. Kyllä, molemmat hakee takakädelle kovaa paikkaa. Heikkolahan ottelee oikea käsi edellä. Ja vasen käsi on se takakäsi ja hän petaa niin kuin vasurille sitä. Ja Dadonov sitten taas vastaavasti hakee tuolle oikealle kädelle selvästi koko aika tämmöisiä kovempia iskupaikkoja. Kuinka itse näet, millä tavalla se parantaa Heikkolan asemaa? No se on, saattaa olla jollain spekulaatiolla totta kai
vasenkätisiä ottelijoita on keskimääräisesti hieman vähemmän, niin se saattaa jonkinlainen etu olla, mutta en usko, että tässä tämän kokemuksen omaavilla kavereilla sillä hirveätä merkitystä enää on. Että molemmat on varmasti harjoitellut sekä että päin ottelevia kavereita ja kilpailukin todennäköisesti. Nyt tulee venäläinen, kyllä saa Heikkolan häkkiä vasten ja tulee kovilla iskusarjoilla ja sieltä lentää hammassuot Dardanovilta suusta tässä mylläkäsi. Ottelu jatkuu nopeasti. Heikkola oli pahassa ja taas imasi yhden takakäden sieltä. Nyt otti Dardanov selkeästi tällaisen vaihteen tässä erän puolivälissä, missä lähtee painostamaan lisää. Nyt katsotaan kumpi erän loppuun jaksaa. Viimeksi ensimmäisen erän Heikkola jaksoi ensimmäisen erän loppuun painaa vielä kovemmalla teholla. Ja nyt jos haluaa ottelu voittaa, niin nyt olisi aika rupea tekemään niitä ratkaisuja, että saisi tästä ainakin erävoiton tästä erästä. Ja sitä kautta sitten lähtee kolmanteen erään helpommasta asemasta. Tässä vaiheessa taitaa kyse olla enää selviytymisestä. Kyllä tässä on jo siitä kyse oikeastaan, että kumpi vaistojen varassa tällä hetkellä mennään. Ja kumpi sitten saa sen fokuksen keskitettyä paremmin siihen ottelun voittamiseen, niin se on kyllä vahvoilla tässä vaiheessa. Ja nyt Heikkola pääsi vähän. Joo, kyllä nyt niskan päälle. Sai Heikkola samanlaisen tilanteen kuin äsken oli Dardanovilla, missä paino kaveri häkkiä vasten ja jako vaarallisia osumia. Molemmat on. Oi, siinä oli. Nyt on Heikkola pulassa. Kalliin virheen olonen kompastuminen potkun jälkeen, liukastuminen. Dardanov pääsi vähän kuin puoli ilmaiseksi siihen päälle nyt ja pääsee siitä sitten kenties jakamaan iskuja. Mutta Triangelin tapaista hän näytti hakevan sieltä. Joo, siinä vähän käsilukkoon viritystä ehkä oli äsken, mutta Dardanov on sen verran väsyneen näköinen, että ei ihan hirveän vaarallisia iskuja lähde, mutta Heikkola on kyllä silmäkulvoja vuotaa melkoisen paljon, että toivotaan, että hän pääsisi vielä tuot päältä, alta päälle kerran kääntämään tämän ottelun. Ja minuutti jäljellä ottelun toista erää. Mites Janne, silmäkulma auki, kuinka paljon se voi ratkaista tätä ottelua? Kyllä se tietysti pahimmillaan voi ratkaista sen, että lääkäri kehottaa kehätuomaria keskeyttämään ottelun, että jos verta tulee niin paljon, mutta sitä ei todennäköisesti tässä tilanteessa nähdä, mutta enemmän se sitten vaikuttaa siihen, että näkyvyys alkaa heikkenemään, kun sitä verta tulee tuonne silmille, että se on se suurempi riski tällä hetkellä. Ja kuten kuvasta näemme, niin aika pahalta tuo näyttää. Toki päästä tulee aika paljon verta. Siellä ei todennäköisesti kovin isoa haavaa tarvitse olla ja silti se veren määrä, varsinkin jos se sekoittuu hikeen, niin se näyttää isolta, että ei kuitenkaan mistään vakavasta vammasta puhuta. 10 sekuntia jäljellä. Toista erää. Molemmat pitävät vaan positiota siinä ja lepäilevät. No joo, kyllä se alla olevan on vaikea tuossa tilanteessa nousta, kun on molemmat väsyneet ja Dardanov ei oikeastaan yrittänyt enää ihan hirveästi ratkaisuiskuja, että enemmän piti kontrollia siinä. Harmillinen kaatuminen Heikkolalta toisen erän lopussa ja sitä kautta Dardanov kuin ilmaiseksi pääsi päällipositioon ja varmasti voitti tämän erän näillä iskuillaan tuossa sitten päältä. Tai viimeisteli voittonsa, ei se pelkästään niihin ratkennut tämä erä. Mun papereissa Dardanov johtaa 2-2 erävoitolla, että Heikkolalla alkaa olemaan nyt aika lopettaa ottelu ennen täyttä aikaa. Tämä erä ratkaisee sitten kaiken, että kuinka tämä loppuviimein päättyy. Kyllä joo, mutta toki en ole tuomari, että heillä on varmasti tarkempi kirjanpito näistä asioista, mutta näin minä näytän. Ja siellä kehässä vilahti muuten alkuhaastattelussa mainitsemani Jussi Aironmäen Jokinen, Heikkolan kulmamiehen. Ja kolmas erä käyntiin. Kättä paiskataan ja sitten mennään. Katsotaan kuinka herrojen käy, kumpi vie voiton. Kuten itse sanoit, niin nyt on Heikkolan paikka näyttää. Joo, ei tässä ei hirveästi mun mielestä ole vaihtoehto, että ottelu täytyisi voittaa nyt keskeytyksellä ennen tämän erän loppua, niin silloin on Sakulla mahdollisuus, muuten on vaikea ja pitkä tie.
Tietysti etukäteen näitä ei kannattaisi hirveästi spekuloida, ettei sitten joudu tunnustamaan olleensa väärässä näitä omia arvioitteensa kanssa. Että kyllähän tämä hyvinkin tasainen ottelu on. Hyvinkin paljon molemmat saanut niin kuin jopa lopetukseen johtavia iskuja, että mitkä on ollut niin kuin oikeasti vaikuttavia iskuja. Että, ja senhän näkee katsomalla miesten kasvoja ja vartaloa, että siellä ei ole säästelty. Molemmat ovat todella aktiivisia väsymyksestä huolimatta. Joo, kyllä molemmat on aktiivisia. Ehkä Danonovin siinä. Oliko taas liukastuminen? Kyllä se vaikutti liukastumiselta, mutta ei se kyllä. Nyt täytyy Sakun saada sen verran tiukat otteet. Kaveri on hikinen ja vertakin vielä joka paikassa, niin se on nyt vaikea saada hyviä otteita kiinni, mutta kyllä täytyy Sakun saada ehkä kaveri kaadettua mattoon allensa ja siitä päästä kokeilemaan ottelun ratkaisua. Mitä uskot, mikä olisi nyt Sakun temput, millä hän pääsisi tästä nyt? No mä itse asiassa kyllä niin kuin näkisin, että pitäisi tuolta kauempaa lähteä meneen tuonne alemmas jalkoihin, että tuohon vyötärölle ja hartiakorkeudelle tuohon klintsiin meneminen ei enää johda kyllä välttämättä siihen alasvientiin. Molemmat olen sen verran väsyneitä ja väsyneet ehkä pikkasen helpommin sit puolustaa sitä tilannetta, että pitäisi päästä yllättäen sinne vähän kauempaa matalemmalle jalkoihin ja saada kaveri suoraan selälleen. Ja toki sinne väsyneenä aina on helppo tehdä sitä. Että molemmilla herroilla olkapäissä jyllää maitohapot, enää ei jaksa käsiäkään pidellä hirveästi ylhäällä. Kyllä ne jyllää, joo, ja jyllää varmasti joka paikassa muuallakin kuin pelkässä olkapäissä. Tämä on ollut kova matsi molemmille. Ja edelleen tarkkaillaan ja yritetään hakea sitä ratkaisevaa iskua. Joo, pikkasen tempo on laskenut, mikä on täysin luonnollista yleensäkin ottelussa, mutta sitten tietysti isolla miehillä se vielä korostuu. Ja 2 minuuttia on pikkasen reilu ottelu jäljellä. Kyllä Dadonov hallitsee myös tätä erää tällä hetkellä. Näyttää siltä, että Heikkolan lyönnit jäävät vähän vajanaisiksi, että niitä ei jakseta viedä loppuun saakka. Joo, ja sitten Dadonov pitää tuon keskikehän hallussaan ja pakottaa kontrolloi oikeastaan sitä Heikkolan liikkumista. Heikkola joutuu lähteä vähän turhan kaukaa. Dadonov määrittelee etäisyyttä paremmin. Koko ottelun ajan oikeastaan tehnyt näin. Miten sinun oman kokemuksesi kautta, kuinka paljon energiaa vie se, että et ole hallitsemassa kehän tai häkin keskustaa? No se ei välttämättä vie sitä energiaa. Toki jos, niin kuin tässä Heikkolan tapauksessa, että hän ei ole joutunut tai liikkunut kuitenkaan hirveätä matkaa enemmän tuossa, mutta hän joutuu aina, kun hän lähtee Danonov painostaa sinne häkkiä vasten, niin hän joutuu tekemään niin kuin nopeita ratkaisuja siinä vaiheessa. Danonov käytännössä niin kuin kontrolloi tuon etäisyydet, koska lyödään ja koska ei lyödä. Ja reilu minuutti jäljellä ottelun 3. erää. 60 sekuntia on pitkä aika. 60 sekuntia on pitkä aika. Mitä tahansa voi tapahtua, mutta nyt täytyisi Sakun, jos mielii minun papereissani voittaa tämän ottelun, niin nyt täytyisi tehdä kyllä paljon ratkaisuja. Tällä hetkellä Heikkola on niin väsynyt, että hän käytännössä nojaa häkkiin. Joo, aina silloin kun Danonov hyökkää, niin Heikkola joutuu perääntymään muutama askeleen. Ja siinä se onkin se, että hän ei pysty perääntymään, vaan häkin seinä tulee sitten vastaan. Ja silloin sitten Danonov pääsee ottaa se etäisyyden kiinni ja iskemään, niin kuin tässäkin tapauksessa. Lähti hakemaan alasvientiä ja kääntää Sakun alle mattoon. Hyvä alasvienti ja ottaa siitä sivukontrollin. Ja 10 sekuntia. Lyhyitä ikäviä kyynärpäitä siitä vielä antaa Sakun korvalle. Näin, sit katsotaan, miten ne arvailut piti paikkansa. Kova ottelu, molemmin puolin. Kyllä herrat joutui töitä tekemään. Vahvaa kumpi, suorittamista. Oli, ja kumpikaan ei antanut periksi. Se on aina ilo havaita, että molemmat haluaa todellakin voittaa sen ottelun ja antaa kaikkensa. Jättää kaikkea, silloin voi hyvällä mieli katsoa itse sen peiliin matsin jälkeen, vaikka häviäisikin, jos todellakin antaa kaikkensa. Kun tulee
tämän tyyppisiä vastoinkäymisiä, että saattaa tulla häviö kehässä, niin kuinka niistä palaututaan? No kyllähän niistä palaututaan. Eihän se ole kuin urheilu. Ja kyllä ennemmin tai myöhemmin se kohtaa jokainen vapaaottelija niin, että jos siihen tappioon musertuu, niin ehkä oli väärä ura tai väärä laji sitten, että kyllä se täytyy hyväksyä, että urheilu kuuluu niin voitot kuin tappiotkin, että niistä pitää oppia ja kerätä itsensä uudelleen kasaan ja nousta taas vahvempana takaisin. Mutta kyllähän se miehen musertaa hetkeksi aikaa, ei siitä mihinkään pääse. Ei se kiva paikka ole. Psykologiset puolet tässä ovat aika kovia, että pitää tavallaan pää pitää kovasti kasassa, että tästä lähtee palautumaan. Kyllä, kyllä, ehdottomasti. Heikkola vaikuttaa Lopen uupuneelta, kun taas sitten vastustaja näyttää enemmän kuin Freisiltä. No joo, siinä tietysti vähän varmaan tulee sitä psykologistakin puolta just, että silloin kun sä oot tappion kärsinyt, niin ehkä ne tuntemukset siinä iskee pikkasen kovempaa kuin silloin, kun olet saanut ainakin noin lähtökohtaisesti koet saaneessa voiton, eihän sitä vielä tässä ole julistettu, mutta Dadon on varmasti kokee, että hän on ottelun voittanut, niin se mieliala lähtee nousuun ja palautuminen lähtee tapahtumaan ja pääsee ottaa vähän yleisönsä, niin kuin Dadon siinä tekeekin. Ja parit selfieet, niin kuin äsken teki. Niin. Ei ollut hukkareissu komin tasavallan pojalle. Hyvä yleisö, tämän illan ensimmäinen ottelu otellaan täyteen aikaan. Referees have scored the fight 27-30, 26-30, 27-30. All for the winner by unanimous decision, Andrei Seleshov! Näin kävi, miten sinunkin papereissasi luki. Joo, näin se meni ja siellä kuuntelin, niin taisi olla kaksi tuomaria 27-30 ja yksi 26-30. Elikkä kaikki tuomarit yksimielisesti oli tämän asian näin nähnyt. Kaikki erät voitot Seleshoville. Andrei, congratulations, that was a great victory. What do you think about tonight's fight? Я первый раз в Финляндии. Полностью довольны турниром. Отличная организация. Всем спасибо, болельщикам спасибо. Спасибо моей команде. I'm first time in Finland. I'm really this is very good event, very professional event. I'm happy about all. I have a very good opponent and I'm very glad about public here. Very good public. Andrei Seleshov. Kovasti hehkutettiin paikallista yleisöä. Ja yleisöhän oli hienosti mukana ja mitkä uskot, että on herran fiilikset Helsinkiin saapumisesta ja sieltä saadusta voitosta? No kyllä varmasti on hyvät fiilikset, ammattimainen organisaatio ja se on aina ilo nähdä. Kyllä itsekin olen sen verran tuolla päässyt maailmalla ottelemaan, että harvassa paikassa näin hyvin näitä ottelutapahtumia hoidetaan kuin Suomessa. Että kyllä he varmasti nauttivat siitä hetkestä, kun tänne pääsevät ja palkintona vielä voitto, niin mikä siinä?